No sanoisin, että tämä on keidas keskellä kaupunkia. Meillä on torille matkaa pikkusen auki 6 kilometriä. Noljakkalaisille toivon mukaan nimenomaan on tämä paikka semmoinen kesäviettopaikka. Noljakkalaiset on hirveän hyvin ottanut tämän paikan vastaan, kuin myös kaikki muutkin. Eli me tarjotaan tutustumista eläimiin, voit tulla rapsuttelemaan niitä, voit tulla viettämään piknikpäivää vaikka omien eväitten kanssa. Meidän kahvio palvelee, meillä on leiritoimintaa ja kesäteatteritoimintaa. Ja jos meillä ei ole semmoista toimintaa, mitä ihmiset haluaa, niin sitten se pitää tulla meille sanomaan ja pyritään toteuttamaan ja tekemään semmoista toimintaa. Niin, tämä on kaupunkilaislapsille aikamoista herkkua, että tosiaan keskellä kaupunkia pääsee näinkin lähelle eläimiä. Mikä sinun käsityksesi on siitä, miten nykyajan lapset tunnistavat esimerkiksi lehmät? No, koulussa olevat lapset, niin toivon mukaan kaikki tunnistaa sen lehmän, mutta kyllä se on ihan tosi asia, että tullaan ja kysytään, että mikä tuo on, onko se vuohi. Ja sitten tuleekin se iso äiti tai iso isä ja sanoo, ei, kun se on kuule vasikka. Et tänä päivänä ei lapset välttämättä tunnista näitä perinteisiä maatalo-eläimiä. Ja siksi me on pyritty, että me pysytään niin kuin niissä, mitä on suomalaisella maatilalla ennen ollut ja mitä on vielä mahdollisesti monella tilalla tänäkin päivänä. Niin, mitä eläimiä tänne tulee ja mistä ne tulevat? Meillä on tuolla maaseudulla semmoisia tiloja, joista on aika monena vuonna ollut eläimet täällä. Ne on meillä lainassa, ne on kesähoidossa meillä ja sitten palautuu sinne omille tiloille. Ja meille on tulossa hevosia, kania, kanoja, possuja, vuohia ja lampaita. Enempää ei mahu. Sitten on kaikki navetan paikat täynnä. Viime kesänä täällä oli huikeat 25 000 kävijää. Sillä voi jo vähän röyhistellä rintansa. On myönnettävää, että pikkusen voi niin kuin kyllä nostaa, että me kaikki, ketkä tehtiin tämän paikan eteen töitä, niin saatiin aikaiseksi aivan loistava kesä. Tietysti tuo sää oli se, mikä suosi meitä viime kesänä. Niin me ollaan hyvin pitkälti sään armoilla. Mutta se, että toivotaan, että tästä kesästä tulisi nyt sitten vähintään yhtä hyvää, että pikkusen enemmän vielä saadaan röyhistellä sitten olkapäitä. Sinkkolassa on tänä kesänä erikoisuutena tällainen ekopiha-hanke. Sen myötä kestävä kehitys on entistä näkyvämmässä osassa täällä Sinkkolassa. Mitä se käytännössä tarkoittaa? No, tänne kesän osalta se tarkoittaa sitä, että me pidetään tämmöisiä teemaviikkoja esimerkiksi. Eli joka kesäviikko on joku teema, minkä ympärille sitten rakennetaan tapahtumia. Ja kun meillä käytössä ryhmävierailuja ja koululaisryhmiä, päiväkotiryhmiä, sitten on nämä omat päiväleirit, niin heille sitten niinku, minä on se ihminen, joka järjestää sitä toimintaa ja sen, niinku, tavallaan sen teeman ympärille. Ja näitä teemoja esimerkiksi kierrättäminen, perinteet, tämmöiset asiat.